Halipat suippa kaikille! Mulla oli tänä kesänä yhden viikon loma. Okei, mulla on myös pari vapaa päivää ekstra. Mut siis mulla oli yhden viikon loma. Ja mä oon semmonen ihminen, että mä en jaksa ihan hirveästi miettiä, että mitä mä lomalla tekisin. Syntyi sille aika itsestään idea, että lähdetään pyörimään meidän uudella 500 euron virssillä. Itse asiassa automakso 499, kun sieltä löytyi euro sieltä jalkatilasta, mutta joka tapauksessa tonne Keski-Suomeen ja käydään läpi kirpputoreja. Me mentiin ensin Lohjalle hakea teltta ja makupussit ja sit sen jälkeen ajettiin Tampereelle, josta me jatkettiin Jyväskylään ja Juvan kautta Savonlinnaan. Sitten me käytiin siinä niinku matkalla kaikkia pikkupaikkoja läpi ja niitä kirpputoreja siellä alueilla. Mä näytän sitten videon lopussa, että mitä kaikkea me ollaan sieltä ostettu, joten nähdään siellä. Saavumme ensimmäiseen lokaatioon, Lohjan Tanhuhovi. Ostettiin täältä joskus Zorman, eli siis Zorron ja Batmanin risteilys. Se on edelleen siellä paketissa, se on meidän Crown Jewel-figuurikokoelmassa. Tyrismestä ihmiset ovat itsetietoisia hinnoittelusta. Hei, toi lasitötsä, missä on toi noitaakka, mikä se hinta on? I want to see the price. Are you fucking shitting me? 100 euroa. Ei kun jaa, se nukke varmaan maksaa 100 euroa, ja sit se lukee venäläinen. En mä halua sitä nukkeen, mä haluan lasitötsän. Mitä tää maksaa? Mitä se maksaa? 5 euroa. Spinjitsu juttui. Haluatko sen? Joo. Sillä on ripset ja kaikki. Mä oon ihan heikkona maljakoihin. Täällä on siis 2 kupittaan saven maljakkoa. Ne on ihan sairaan nätit mun mielestä. En mä tiedä. 8 euroa ja 3 euroa. They be so pretty. Sitten täällä on tämmönen toinen tila, joka on vähän isompi. Tää on niinku halli. Jos tän tyhjentäis, niin tää on ihan super iso halli. Jos olette tulossa Lohjalla, niin tää on joka päivä auki. Tää on ihan järjettömän iso. Mutta mä teen täältä tosi tosi harvoin löytöjä. Sitähän tää harrastus on. Vai mitä sanot? Mm-hmm. Täällä on niin paljon tätä 70-luvun värikkyyttä, mutta sini puuttuu. Nyt vittu löytyy. 20. Jumalauta. Oveen roikkumaan. Miksi tän nimi on Color Fitness? Siis hiusväri. Color Fitness. Mä oon pitkään etsinyt taskumattia. Tai siis no eihän mä nyt oo mitään etsinyt. Mä oon pitkään kinunut, että mulla olisi taskumatti, kun musta on tullut pihi. Nyt mä voin kantaa taskussa mun juomat. Mitä? 3 euroa. Toimiks tää? Pitäisikö ostaa sit? Meillä olisi 2. Jos joku miettii, että missä on Nordean kiertopalkinto, niin se on sit täällä. Mitä sä yniset? Minilla on unilaulu. Hän aina laulaa itselleen tolleen, kun hän on nukahtamassa autoon. Nyt meillä on suuntana Tampere. Mitä näissä keksitään Tampereella? Siili suikkanen on siilinä varsin erilainen. Se on käynyt Afrikassa ja Ruotsissa. Terveisiä Tampereelta. En mä tiedä mitä oikeesti. Mä en osaa puhua Tampereen murret yhtään. Mä oon muutenkin tosi huono kaikkien murteiden kanssa. Sen takia musta ei kauhean usein kuule, että mä oon Turusta. Nyt mentäis semmoseen kuin radiokirppis. Radiokirppis! Kato baby, tää on oikeesti aika iso paikka. Herra jästäs, kauhea vuhina. Samat housut kuin sulla, mutta vähän isommat vielä. Pitäisikö ne ostaa? Ei. Täh? Oh my god. Miksi täällä haisee ihan vauvan kakka? Vitsi, mitä söpöt housut, mä en kestä. Ihan sairaan sulosta. Sitä tulee mieleen ihan Turun Manhattan. Paljon kaikkea, mutta ei yhtään mitään. LGBTQ. Italia. At the table. And in bed. No respect. Mä en kestä, kun sä et vielä ymmärrä, mitä tää tarkoittaa, mutta olisi sulle niin täydellisesti sopiva ja edgy. Tuolla oli tosi tosi paljon siis lasten vaatteita ja naisten vaatteita. Että siinä suhteessa niin kuin hirveän hyvä mesta suosittelen käymään. Mä löysin sieltä tosi tosi vähän itselleni. Suosittelen käymään ainakin. Kannattaahan sitä käydä katsomassa. Älä viitti roikkuu siinä ovessa. Hei. Telttailee, telttailee. Siellä ne kaikki karavaanarit on. Just niin. Härmälä camping. Täällä on ihan kivan näköistä.
tonne päin. Okei. Siinä oli grilli vieressä ja vessat vieressä. Pykämään. Ei. Mega. Hyvä baby. Me käytiin ostamassa puuta ja nyt me ollaan menossa tekemään ruokaa. Vegopullareita ja tofunakkeja ja uutta perunaa. Uudet perunat keitetään trangialla, loput grillataan. Hagridin mökki. Hagridin mökki on tulessa. Hagridin lohikäärmeä syöksyä siellä Hyvä. Just noin. Sit kengät pois ennen kuin mennään sisälle. Sait sä uuden makupussin? Me saatiin mun veljen vanha makupussi Minille. Mun makupussi on palvellut mua pitkään ja hartaasti. Ja sit tuolla on mun puolison kesämakupussi. Tää on vähän semmonen niinku kesä, syksy, kevät, mut ei talvi. Talveli joutuu palelemaan, jos nukkuu tän kanssa. Se on koettu monet kerrat. Nukuitko sinä hyvin? Joo. No hyvä. Mä en nukkunut kauhean hyvin. Mä säikähdin aina, kun joku juoksi ton teltan ohi välillä. Sinä jotain vispasit tossa koko yö. Sit kun sulla on toi makuupussi, niin mä laitoin sitä paremmin sun päälle. Niin sit sä aina heräsit siihen. Mä laitoin sitä paremmin sun päälle. Sit sä lähdet. Missä mä oon? Mitäs nyt tehdään? Pitäis laittaa kuule pillit pussiin. Ei, kun aamuparaa. Meidän pitää keittää kahvia kuule trangialla. Hyttyne! Olemme purkaneet teltan. Käytiin radiokirppikselle. Täällä oli vielä kirppiskeskus jossain. Sitä kirppiskeskusta kehuttiin tosi paljon, niin siellä mä haluan mennä käymään. Noniin, nyt me mennään täältä. Kato, me ollaan tuossa Tampereella nytte. Mm-hmm. Sitten me mennään Kangasalalle ihan nopeasti. Se on tuossa Tampereen vieressä. Ja sitten siitä Kangasalalta me ajetaan Jyväskylään. Sitten me ollaan siellä yötä. Ja sitten huomenna me mennään Savonlinnaan. Tuolla valtava kirpputorikeskus. Kirpputorikeskus. Todella, todella suuren näköinen paikka. On ihanaa. Miltä tää tuoksuu? Kuulee ihan tavalliselta, hyvä. Oh my god, miten ihania. Mä haluan näitä sataa. Kato mini, miten hienosti tää on tehty. Siinä on ilmakasvi. Tämmösen veteen tiiät, sä likoamaan aina välillä. Sitten ne kestää taas. Äijän nurkkaa. Täällä on tosi paljon tämmösiä pieniä ja kivoja lastenvaatteita. Tosi monet myy täällä. Oh my god, ihana toi punainen. Mistään ikinä ei olla ostettu noin paljon vaatteet Minille kuin tuolla. Tuolla oli ihan sairaasti lastenvaatteita. Siis todella todella hyvä valikoima. Sitten siellä oli just jotain Miendaita ja Metsalaa ja kaikkia tommosia tosi edullisesti. Ainoa, joissa hinta oli pysynyt samana, oli Marimekko. Mut se on aina ymmärrettävää kuitenkin. Mutta joo, plus Mini sai itselleen uuden shakkilaudan. 20 senttiä! Näytä meidän matkaivalle. Sin mints ja halvaa. Orivesi Hoods, ekokampaamo. Täällä ollaan valveutuneita. Musta tuntuu Mini, että me tultiin nyt hyvään paikkaan. Ja sienipaita on vain 4 €. Baby, käsi edesi. God, mitä söpö. 2 €. Toimiiko se? Kato, toimiiko se? Mini, täällä on laboratorio. Oliko se? Sinun valo toimii. Se toimii. Oh my god, osta saa sova 2 €. Mutta on tämmöstä niin. 60-70-luvun reseptejä. Mitä me tehdään niillä, kun kaikki on kuorrutettu juustolla kermalla? Mm-hmm. Monsieur Vegan. Niin, mutta minkä kokoinen tää on? Joku on ommellut tää itee! Hei, saiskohan tän nostaa tän päältä pois? Sienipaita, eikö se ole ihana? Oikein kysymässä. Okei, toi on oikeasti hieno. Me löydettiin täydellinen kirpputori. Tääkin on kiva. Mä rakastan pieniä kuloja. Minä aion ostaa tämän.
Orivedellä ollaan vieläkin. Me käydään nyt Orikirppiksellä. Joka on tässä ihan äskeisen vieressä ja sitten tota Sointu-niminen kahvila. Kahviapönttöni jaksaa. Onpa iso mesta. 3 euroa vaan. Hei, kato baby. Hirveästi kaikkea. Siellä on nakkejakin. Paistinpannu sinne. Niin. Tosi hieno purkki. Narupurkki kuule. Mulla on paljon narua. Mä tarvitsen niillä purki. Seinäkangas, joka ei ole oikein kunnolla mitoitettu itse asiassa. Mä häiritsee tommoset asiat. Miksi kukaan tekisi seinäkankaa, jos on väärin mitoitettu? Vispo rasvasekoitetta. Sulla on jotain kermaa. Täällä on tosi tosi paljon tosi kivoja astioita. Suosittelen, jos tykkää keräillä siis vanhoja astioita, niin käymään täällä. Tässä on etitty meikäläiselle lompakkoa nyt jo hyvän aikaa. Nyt me löydettiin rahapussi, Juupajoen osuuspankki. Tää on kukaan loistava. Menee huuli halki, kun juo tän kaa. Juuu. Pitäisikö ostaa tehdä video siitä? Joo, testing. Mini sai kerman munkin ja täältä löytyy kauramaitoa kahviin. Erittäin positiivista. Tuossa oli Oriveden valtakunnan sali ja tuli mieleen, kun me oltiin mun ystävä Sarken kanssa telttailemassa, kun me oltiin 17-vuotiaita. Me mentiin Harjavaltaan ja pistettiin sinne johonkin metikköön. Me laitettiin meidän teltta pystyyn ja sitten seuraava päivä meille tuli joku äijänkäppärä tuli selittämään, kun me oltiin Trangialla kokkaamassa supermarketin pihalla. Sitten tuli kertoa meille, että se oli nähnyt meidän telta ja sitten meitä alkoi vähän epäilyttää, että ei ole ihan fiksua laittaa tuommoiseen mestaan. Sitten kun me mentiin Nakkilaan, niin siellä ei ollut oikein mitään semmoista... Nakkila? Niin, joo. Siellä on paljon nakkeja. Joo, joo, siellä on paljon nakkia. Mitään semmoista leirintäaluetta ei ollut Nakkilassa, niin... Sitten tuli Jehovan todistajien valtakunnan sali ja päätettiin, että tonne pihalle ei mene kukaan muu kuin Jehovan todistajat. Ja mä en usko, että ne on niinku mitään tommosia epäilyttäviä ihmisiä. Me oltiin sitten siellä yötä. Kuunneltiin radiosta Levi and the Leavingsin Raparperitaivasta ja naureskeltiin. Ja oli kyllä hyvä elämä. Se oli oikeesti tosi kiva reissu. Harjavaltaa ja Nakkilaa ja Poriin ja sitten takaisin. Me oltiin Karmaroki aikana, niin me oltiin siellä Karmaroki niinku edustalla. Istuttiin meidän rinkkojen päälle ja juotiin kovalla vaivalla duunattua kaljaamme. Mä olin just ollut kesäduunissa. Mä sain, oliko se kuukaudelta joku, mitä mä sain? 700 euroa palkkaa ja sit me lähdettiin Harjavaltaan. Mitä vittua? Sen nimi on vaan Nakkila. Siitä tuli hieno. Me jollain tavalla mä ymmärrän sen, jos on useampi lapsi, niin niitä on varmaan vaikea pitää silleen tyytyväisenä matkan aikana, niin sit on niinku helppo lyödä niille elektroniikkaa käteen, että ne pysyy hiljaa. Mut jos ei oo sitä vaihtoehtoa, niin ei ne kyllä sitä kaipaakaan. Et jos nyt itse miettii, että mitä mä oon tehnyt matkalla mökillä silloin, kun mä oon ollut muksu, niin mä oon lukenut kirjoja ja kuunnellut kaikkea ja mä tiedän, kun mäkin oon tehnyt tehtäväkirjoja ja piirtänyt ja kaikkea. Eihän oo ainakaan missään vaiheessa mitään pyytänyt ainakaan tässä. Et ei se oo niin vaikeet. Kirpputori, ompelutarvikkeet, kankaat, kirpputori, käsitöitä. Ihania nää pöydät. Se on verenpisara 350, saaks mä sen? Älä kato mua tolleen. Täällä on kukaan paljon kaikkea. Tuolla on noita varmaan käsityöllä tehtyjä. Kaikkia vaatteita, löytyy villasukkia. Täällä on kyymiä katsoja. Mitä? Mä saan tuimiin katseet menemään mihin tahansa. Se on mulle, kun mä menen sunnuntaina kirkkoon. Aivan järjettömän korkea. Mä haluun tollasen. Hyvä, kun se on laitettu tollasella ihmepulttauksella kiinni tuolta, ettei se kaadu. Oh my god. Jos mulla olisi huonekorkeus tätä, niin mullakin olisi tällaisia. Okei. Nyt on kuulkaa semmonen juttu. Täällä on myynnissä esimerkiksi Mien Ai-vaatteita. Siis 3 euroa. Ja nää on siis semmosia kledjui, että mä voisin stadissa esimerkiksi myydä nää eteenpäin helposti 15. Täällä oli kans Mienai mekko, joka näyttää niinku semi-iskemättömältä. Täällä on jonkin verran kulumaa. Tää on 5 euroa. Ja tota, ne on oikeasti kovas hinnassa PK-seudulla. Joten jos pyöritte täällä päin, niin kannattaa tulla katsoa. Täällä on tosi tosi kivoja vaatteet lapsille. Ja sit tuolla oli kans hyviä astioita. Mitä me nyt ollaan näissä kirppiksillä pyöritty, niin aika semmoista samanlaista settiä. Itsehallinto.
kerhossa ja seurakunnassa. Tollasella puhelimella soitettiin, kun minä olin pieni. Ei ollut semmosia kannettavia puhelimia ollenkaan. Silloin kun mä olin sun ikäinen, niin ei ollut, tiedätkö, tollasia kannettavia puhelimia. About niinku tommosesta, mutta mä oon mustavalkoisesta, niin mä katsoin Pokemonin ensimmäisen jakson. Jos sä oot Jyväskylässä ja oot miettinyt valaisimen ostamista, niin tuut käymään täällä ensin. On kuka, on Roina. On keittiötarvikkeita. Ihan hirveästi. Täällä on tosi paljon vaatteet kans. Tää on kyllä ihan vakuuttava. No ihan niin. 50 euroa. Mitä muuta täällä on? Norsu. Jos täällä on metso, niin se lähtee saman tien mun mukaan. No oikeesti hienoa, mä tykkään näistä niin paljon. Nää sopis meidän kämppään niin hyvin. Täällä on siis sovituskoppikin on tämmönen. Tää on ihan kivaa mesta. Täällä on ihan sikana jengiä. Mä oon jotenkin niin tavaroissa. Meillä on niin paljon autossa Roinaa, ettei hirveesti viittis enää mitään halkkiin. Aivan jäätävän kokoinen kirppis. Sitten on tosi paljon uusia tavaroja myynnissä, mikä juttu. Nokkakiveen huvipuisto, kato. Oho. Miksei meillä ole omaa huvipuistoa? Sanoitko se Kikkeli? Ai Mikkeli! Meillä on yhtä hyvä huumori. Me ollaan saapumassa Juvan camping-alueelle. Puolessa väleissä niin kuin Jyväskylää ja Savonlinnaa. Kello on 20.13. Me ei jakseta enää odottaa, että me saadaan ruokaa. Meillä on minigolfille. Koodin nimi, sen nimi on MG. Koska jos me sanotaan se ääneen, niin toi lapsi haluaa mennä sinne pelaamaan. Niin MG löytyy jokaisesta leirintäalueesta, mikä on siistiä. Wow, kato! Mitä? Ihanaa! Mikä on ihanaa? No kato, siellä voi pelata jotain. Onks parasta olla leirintäalueella? Mä oon opettanut Mini siihen, että jos mä vislaan, niin hän tulee mun luokse. Mikä nyt on yleisesti semmonen niinku koirakomento. Mut se toimii näinkin. Käydään laittaa teltta pystyy, tule! Nyt on Juva Camping 4.16. Hei Mini, miten menee? Onks kiva? Nakkimestarin pataa soijanakeella. Mä en kyllä enää ikinä käytä sinolitrangia. Tää kaasu on niin paljon parempi. Tää on niin yksinkertainen ja sit ei tuu semmoista kauhean nokea, mitä tulee sinolista. Sä voit esitellä millaiset oluet sä ostit mulle ja papalle. Party like it's 1475. Joo. Minkä sä mulle valitsit? Mikäs se on? Pinkki. Pinkki laageri. Karpalo olutta, eli siis sinun karpalo joukossa. Ja tää on naisten panema olut. Innolla odotan, että miltä tämä maistuu. Kiitos Mini, kun valitsit minulle tällaisen oluen. Se on just semmos perusleirisafkaa, sulla on hirveä nälkä ja sit se näyttää silleen semipahalta, mutta maistuu todennäköisesti hyvältä, niin ihan sama. Se näyttää tosi hyvältä. Okei. Okay. Tuulee aika paljon. Entelee sadetta. Tuoksutu. Oh my god, mitä? Mun tripodi meni rikki. Olut on hyvää, mutta tripodista katkesi alkaa. Kyllä se jollain superliimalla saa. Haluais maistaa? Tää. Ei tää maistu miltä karpaloilta. Tossa on savusempi maku tossa sun. Hyviä oot kumpikin. Tervetuloa Leinon lettutupaa. Täällä valmistetaan pannukakkuja, kuulkaa. Laita kalakukkua. Ollia, sen liitte.
pannukakku. Tässä on vähän tota noin jauhopakkuja. Mä yritin saada niitä pois, mutta se oli tosi vaikeat. Mini on kerännyt vähän mustikoit. Onneksi meillä on hilloa, baby. Tää on vähän vaikea. Tälleen haarukalla. No niin, kato. I get to it first, I got you mad. I guess that when I get to it last. Get it, then I'm never going back. Get it, then I'm never going back. I get to it first, I got you mad. Nämä maisemat on ihan kuin siitä meidän seinämaalauksesta. Mulla on kohta Savonlinna. Meidän pitää laittaa lounasta, kun päästään Savonlinnaan. Mä haluaisin kotkottaa tolppaa. Tolppaa? Aa, sulla on tämmösiä kaupunkitehtäviä. Kosketa suojatie liikennemerkkiä. Jos näet punaisen auton vai? Minin Tatu ja Patun kirjassa on paljon tehtäviä. Mitä pitää tehdä? Etsi kukka. Anna sille uploadit. No eri puita. Etsi koivu. Ja tuijota sen tuohta tuohtuneen. Toi on koivu. Sitä meet tuijottamaan vihasena. Se tosi iso puu. Näet sä siellä suoraan edessä? Mitä sille muurahaiselle pitää sanoa? Päivää rouva muurahainen. Päivää rouva muurahainen. Päivää rouva muurahainen. Tehtävä. Suoritettu. Michelin cooks could never. Tähän sika hyvää. Att sönder behövs. Stenar och sånt. Cement eller murbruk. No semmoset portaat, että on ollut kyllä teräksiset pakkaralihakset keskiajalla ihmisillä. On varovainen näissä portaissa, kun ne on niin jyrkät. Enkä, voisin sen. Näyttää ihan siltä, kun linna olisi piiritetty, kun täällä on jengiä näin sairaasti. Voi ei, ne meni lähemmäs toisiaan. Kato. Tuolla on 50-luvun tommonen pyöreä pöytä. Ja sit tässä on tämmönen ihan sairaan hieno tiikkikaappi. Sitten täällä on tosi paljon kaikkea ihan hirmuisen vanhaa. Niinku perus kansallisromanttista. Mut sitten siis täällä on ihan järjettömästi vanhoja astioita. Hei oikeesti, ei juma mikä määrä. Sitä on ihan mieletön paikka. Mut täällä siis tänne ei kannata tulla kauhean niinku kevyellä kukkarolla. Tuo ihan sairaan hieno. Paljon se 55. Siis täällä on vaan niinku huone toisensa perään täynnä. Toi ihana. Mut sit niinku näkyy, niin kaikki on niinku hyvin hinnoiteltu. Et toikin 60, 20 per kuva. Täällä on joku Julius Rebin oman elämänsä Picasso. Ei oo ole. Miten? Kuka näitä tekee? Iso säälisiili. Ei oo mahdollista. Mitä hittoa? Me ostetaan se. Ei. Sä et voi. Kukaan ei osta sitä. Me ollaan jätetty vaikka kuinka. Se edellisen nimi on säälisiili sen takia, koska me ostettiin se säälistä. Sä voi jättää tätä tänne, kun kukaan ei osta sitä. Me ollaan nähty noin kuinka monta. Tää ei oo ainoa vapaana oleva säälisiili. Meillä riittää se yksi. Come on. Mä tykkään, että se on hieno. Niin munkin mielestä. Meillä ei oo noin iso säälisiili. Et sä voi jättää sun Savonlinnasta löydetty säälisiili. Mainostihan, siinä oli kirpputorikyltit. Niin, mutta ei toi ollut kirpputori, toi oli second hand. Tuolla oli selkeästi ostettu kuolinpesiä ja myytiin niitä. Niin kun he oli itse määrittänyt ne hinnat niihin, joten tuo ei ollut kirpputori. Kaksi eri asiaa. Mutta täällä löydettiin säälisiili. Se saa nyt kodin kaltaistensa joukosta, mitä? Olihan siellä hienoa tavaraa. Joo, siis tosi hyvää tavaraa. Siis todella hyvänäköistä. Et jos keräilee esimerkiksi astioita tai jotain, mitä ikinä sisustustavaraa, niin suosittelen vierailemaan tuolla. Se oli semmoinen aarreaitta. Superkirppiksen yrittäjä oli tosi mukava ihminen. Mä löysin sieltä fleece-paidan. Siellä oli ihan siis tommosia vuokrapöytiä. Niin. Sillä mielellä sitten lähtee. Mut joo, hän heitti nyt semmosen vinkin meille. A-kirppis on kuulemma hyvä, mut me ei nyt ehditä käymään siellä, se menee kiinni. Katsotaan, että ehtiinkö huomenna. Vuohimäki
Sun Camping tähän asti edullisin mesta. Yksi yö teltan kanssa, 3 henkeä, eli siis 2 aikuista ja lapsi, 27€. Tähän kuuluu hintaan aamusauna ja minigolf on ilmanen. Me ollaan siitä erittäin iloisia, koska me ei olla vielä ehditty pelaamaan. Joten tänään olisi tarkoitus vielä hakkaa minigolfeja. Oi, melkein. Hei. Mini selittää, että hän aikoo isona asua teltassa eikä tee töitä, vaan varastaa rahansa. Eikä. Käy. Onko se ollut kiva teltassa? Joo. Hyvää yötä ja pestäkää hyvät hampaat. Peskää hyvät hampaat. Ja muistakaa mennä vessaan, jos teillä on pisät. Justiin. Sitten tulee kakkapukalle housu. No niin, hyvä yö. Sama setti eri viljoa. Wow. Premium. Se olisi kuulkaa viimeinen päivä, saunassa on käyty. Miksi mä haukottelen joka kerta, kun mä alan kuvaamaan? Vanha piaru oikeesti. Toi kääpä aina heittää jotain kansakouluaikaista psykologiaa. Silloin mä käyn koulu. Tosi tosi kaunis ilma, vaikka ennustettiin sadetta. Niin. Täältä täällä näyttää. Savonlinna on ollut mukava meitä kohtaan. Tullaan ehdottomasti uudestaan. Kikkelin meskusta, Mikkelin keskusta. Meillä oli Mäntyharjulla mökki joskus. Järven rannalla, niin meitsi on hengannut Mikkelis jonkin verran. Sen takia Visulahti. Siinä on koko kesätahti. Ei ku kesälomatahti. Kirpputori! Hyvin hämmentävää. Täällä on tosi paljon uutta tavaraa. Niin kuin siis kun mä sanon todella paljon. Mä sille, mistä se kirppis alkaa. Otti aika se ennen kuin hahmot, mikä on uutta ja mikä vanhaa tavaraa. Täällä ei oo. Täällä ei ole mitään ja täällä on sama aikainen vaikea. Mä en henkilökohtaisesti löytänyt täältä yhtään mitään. Täällä on sikana tarroja. Baby, tuu katso, täällä on paljon tarroja. Ja sit hei, täällä on hirveästi akuankkoja. Aika isolta kirppikseltä näyttää. Onpas hyvän näköinen pöytä. Etkö sinä tiennyt, että tuo logo näyttää aivan... Mikä logo se on? Siis sen vaatemerkin logo näyttää ihan samalta kuin Natsi-Saksan. Felixkin on heittänyt sit vitsiä välillä. Oh my god, kato, miesten vaatteet. Herrajestas. Vähän ukkasin ilma. Tässä kirppiksessä on tää Live, Love, Love erittäin läsnä. No aika kalliita, mutta ne on ihania nää vanhat spidit. Hei, tässä on nakkenakuuttaja. 5€. Näin monta. Nyt lähtee. Joo, minille nakkenakuuttajia. 5€ tämmönen kasa. Man's home is his castle until the queen arrives. By queen, tarkoitat sä Arnie? Mm. Osaatko sä lukea pikkukirjaimia? Joo. Tää on vaan 2€. Otat sen, se on 2€. Siinä on sulle lukemista. Täällä on metsotaulu, mutta se maksaa 7€. Damn, mä en oikeesti haluaa maksaa 7€ tollasesta. Me ei löydetty kuin nakkenakuuttajia. Joo, ja kylpy on mennyt Minin Barbille. Tervetuloa takaisin. Nyt mä esittelen, mitä kaikkea kivaa me ollaan ostettu meidän reissullamme. Mut siis se oli samasta paikasta, mistä me ostettiin verenpisara. Tania, joo. Tämmönen wannabe aaltomalja, kun mä tykkään tästä. Mun mielestä on kiva. Tää ei maksanut paljon, tää oli joku alle 10. Sitten Mini viihdytti puolet matkasta nakkenakuuttajalehdet. Mä suosittelen, että lapsille kannattaa ostaa kirpputoreilta lukemista. Varsinkin automatkoille ja myöskin miksei mökkireissuille, telttaille, whatever. Nää on tosi tosi hyviä muksuille. Nää on niinku perushyviä sarjakuvia, mitä voi muksuille näyttää ja antaa luettavaksi. Nakkenakuuttajat. Noi oli vissiin... Hetkinen, 5 kappaletta, 2€. Mini luki niitä siellä ihan innoissaan. Ja on itse asiassa lukenut vielä kotonakin, niitä pyörii täällä meidän kämpässä joka paikassa. Meillä oli suolapurkki, missä oli vääränvärinen kansi. Ja sitten me ostettiin nyt tuolta reissulta sokeripurkki, missä oli vääränvärinen kansi. Tuotiin se tänne, niin huomattiin, että nyt meillä oli vihdoin niinku oikeat parit. Eli nyt niissä on oikeanväriset kannet. Mut joo, nää on kivoja. Ja tää on Arabian.
veikkaisin 70 lukua. Sekin on 70-60 lukua. Me tykätään paljon 50, 60, 70 luvun esineistä ja asioista. Me löydettiin tämmönen söpö. Mä en tiedä mikä tää on. Tää on tämmönen, että tässä voi tehdä yhden krempryleen. Me ei tiedetä vielä mihin me käytetään tätä, mutta tää on sulonen. Mä löysin ihan hirveesti vaatteet Minille, mikä on tosi kiva, koska nyt alkaa koulut. Niin nyt on sit taas muksulla uudet vaatteet. Perushousuja, farkkuja, ehjiä, vahvaa kangasta. Nää on itse asiassa Hennesistä alun perin. Mut siis ne on ihan supervahvaa kangasta, mistä mä oon tosi iloinen, koska hän saa aina kaikki housut polvista rikki, niin kuin varmaan kaikki muutkin muksut. Mä löysin itse asiassa myöskin tämmöset farkku sortsi lappuhaalarit. Ja hän oli ensin tosi epäileväinen ja oli vähän silleen, että niin, hän ei tykkää. Nyt se on juossut sit koko loppukesän ne jalastua pihalla. Ja nyt hän laittoi ne tänään, kun koulut alkoi, niin hän laittoi ne myöskin jalkaan. Niistä on tullut hänen suosikkibyysat Me and I. Tämmösen, tää on tämmöstä pehmeet, tämmöstä samettista. Mä en tiedä mikä tää on tää kangas, mä oon huono. Tässä on tää ihana gugganen tässä näin. Muistaakseni tää maksoi joku 3-4 euroa. Et siellä oli niinku tosi edullisesti. Keski-Suomessa myytiin siis merkkivaatteita, niinku lasten vaatteita. Tommoset pienet brändit, niinku just joku Miendai, Metsola, Rodini, kaikki tämmöset, ne oli tosi edullisia Keski-Suomessa, mikä mun mielestä oli tosi hassua. Et siellä ei ollut niinku samanlaista semmoista lasten vaatekirppis kulttuuria kuin mitä esimerkiksi PK-seudulla on. Sitten me ostettiin tämmönen radio. Mun puoliso suolistaa ton radion ja tekee siitä Bluetooth-kaiuttimen. Meillä on tullut joku Bluetooth-kortti postissa. I don't know. Hän hoitaa tämän perheen elektroniikan. Minä vaan katson vierestä ja nautin työnantimista. Me saadaan tommonen ihana vanhan radion näköinen. Se yrittää saada noin napit toimimaan. Eikö se ollut silleen? Ainakin valot. No joo, valot ainakin siihen ja sit tulee siisti. Verenpisara voi kans oikein hyvin. Siihen on tullut vähän kukkasia ja kohta se rupee kukkimaan. Sitä mä odotan ihan hirveästi. Se oli yksi mun lempiostoksista. Eipä käy tässä muuta sitten. Kiitos paljon kun katsoit videon. Toivottavasti tämä video antoi sinulle informatiivista tietoa siitä, että minkälaisia kirpputoreja löytyy Keski-Suomesta. Oli tosi hauska reissu. Mä oon kelannut, että ensi vuonna olisi kiva lähteä reilaamaan. Mut jos ei ole varaa kautta aikaa kautta en tiedä jaksamista, niin mä kyllä ehdottomasti haluan lähteä uudestaan telttailemaan, koska toi on oikeasti tosi kivaa. Tää oli ensimmäinen kerta, kun Mini oli silleen rikti telttailemassa niinku oikeesti. Hän oli ihan innoissaan siitä, että tehtiin trangial ruokaa ja mä itse tykkään tosi paljon tehdä trangial ruokaa. Ja mä tiedän, tommosessa reissussa pystyy oikeasti silleen rentoutuu oman perheen kanssa tosi hyvin ja ottaa aikaansa toisen kanssa. Mini nautti täysin rinnoin. Oli ihanaa. Meikäläinen kiittää tästä videosta. Jätä ihmeessä kommentti, että mitä pidit videosta. Ja me nähdään seuraavalla. Proceed, I think I might, I think